Jeps, jeps. Tästä boardiumista, sinisestä keksinnöstä, miksi tämä etunapa on vuotanut? On mun mielestä ihan selkeä syy, minkä takia. Mikäli mä nyt oikein ymmärtänyt asiaa, niin tämähän on koittanut vaihtanut omistajaa, stepoja ja on muutaman kerran yrittänyt ainoa jäänyt vuotamaan, että toin oikean puolen olisit saanut pitämään, mutta tätä vasen puolta ei, vaikka oli pari kertaa käyttänyt auki ja laittanut tänne possumassaan välillä. Mutta sitähän sinne ei kuulu. Ja käytännössä tässä nyt on ollut varmaankin suurin syy sitten se, että mä kasetti Stefan peränpuoleinen osa. Tämä on ollut tuo noin niin kuin silleen, tuolla oli semmoinen 2-3 millia rakoa tuolla napaa vasten. Että se ei ollut paikallaan kunnolla, kun täällä on meinaa, täällä niin kuin täällä sisäpuolellakin. Punaista tiivistä silikoonia. Niin se on ollut varmaan nyt semmoinen juttu, että kun tätä on koottu, tai kasetti sitten vaan sisäkaulussa jo mennyt tuonne perälle saakka. Sitten on ruvettu kiristää täältä laakeria, ruvennut tuntuu, että joo, napa rupeaa ahistamaan. Totta kai kun se Stefan niin rupeaa törmäämään päin siinä. Niin sen tähden se pyörälaakeri on ollut väliä, kun se on ollut pari milliä vajaa. Että se on ollut kunnolla perillä se koko paketti. Täällä on tätä punastiivisten massaa täällä, niin täällä niin pari periaatteessa täällä navan öljytilan puolellakin, että ei tommonen voi pitää. Kun jos se kerran, tähän on ihan hito lyhyt tämä, olisiko tämä 5 senttiä tämä pyörälaakeritten väliin ja noit isot kartiorullat siinä, niin jollei se Stefan toi napamallien puoleinen osautua kunnon paikallaan, niin totta kai se rupeaa ahistamaan. Mutta tämä nyt ei onneksi. No, on täällä ehkä ulompi hiukan saattanut pyörähtää laakeriin. Mutta siinä se syy on, minkä takia se on vuotanut ja miksi laakeri on niin kuin ikään kuin väliä, vaikkei ne ole väliä, kun se kiristää kiinni saakka. No, mä en tuossa osasin ja kyselin torstaina tuossa, nyt sitten torstaina kasettistepoja oli hyllyssä. Mä kyselin noita vetoakseli, mutta pikkusten vaan tonne, meinaa, että joo, kyllä niitä varmaan on. Vaan eipä ollutkaan, ne meni tilaukseen. Taakse kysäsi jarrulevyjä, meinaa, että joo, niitä ei nyt kyllä varmaankaan ole.
katselin siellä koneelta sitten. Niin, niin. Joo, onhan niitä. Onhan niitä kitkalevyjä ja välilevyjäkin on. Et pari vuotta aika johonkin hommaan tilattu, mutta ei sitten ole tarvittukaan. Oli levyt hyllys, mutta pikkusten vaan ei ollut. Niin, että etuakseli muuten. Tää on toi... Tää on se täpän APL335. Mut joo. Täällä on pikkasen nuohoaminen näissä punaisessa silikoonimassassa. Ja kyllä toi penkapuoleinenkin. Kun sitä väliä on, niin epäilen, että siellä on vähän sama juttu. Sama juttu, että auki sekin on käytettävä. Auki on käytettävä, kyllä. Siellä on varmaan tosiaan ihan sama juttu. Mun mielestä hän sanoi, että olisit saanut pitämään pari yrityksen jälkeen. Joo, tämmönen tapaus, tämä etupäin juttu on. Täällä on kyllä yläpuolella tuntuu pykälä, että täällä olisi sisätään pyörinyt hiukan mukaan. Katsotaan nyt, pitääkö se käyttää sitten vielä oikein. Tuo koneesta ja kaveri, että pitääkö se täyttää ja koneesta uudelleen mittoihinsa. Mutta se selkeä osa myöhemmin se. Sitten varmaan pitäisi perärunkkaa purkaa. Seuraavaksi. Joo, katsotaan saadaan me tätä ronkkaa purettu tästä miten. Vetoaksen tuosta ulos. Sitten tuolla on lukitusmutteri. Ai hittolainen. Ei kun ei mitään. Ei kun täällä on tämmönen näin. Täällä on tää. Pulttihan on tuo piukas ja täällä on tota noin. Täällä on. Pikkikoukkuja. Näitten kanssa sitä. No nyt tähän tuli jo ihan helposti. Tämmönen. Tää niinku toimii tavallaan näittäislaakerina sekä myös tuon pultin lukituksena. Sitten. Olis toi
iso mutteri tuo. Minkä kokoinen se mahtaa olla? Vittu, kun en muista enää yhtään, sit on sen verran aikaa, kun mä oon tuo yhteen TS:n, ihan sama homma. Tuuma ja yksi kasi on pieni. 3 kasi on iso. Minkä kokoinen se mahtaa olla sitten? 118 on, se on pyöreässä 28,5 mm. Voisiko siihen oppia 30 mm hylsä? Mulla oli tässä 30 hylsä kyllä jossain. Jossain vaiheessa, jossain kohtaa. Mitä se nyt sit on? Perkele. Toi on 36, se on vaan 36. Iso. Vai voisiko se olla? Voisiko se olla? Joo, se on toi. En muista mikä se tuuma kokonaan olisi, mutta 33 mm on hyvin lähellä. Toisin. Tästä jatko, lyhyt jatko tuo. Sieltä häpärähti auki. Nyt sit järjen mukaan pitäis tuntua. Laneetta ulos. Nouse seisomaan ja... Jaha, nää hanskat on sit pyykkitavaraa. Meni jotenkin sen verran vinoittaille sen. Ikään kuin hirtti kiinni siihen. No niin, ihan noin. Vääntöraudat, joka pumppu kärryy alle jotenkin. Jotenkin jumppasin. Paletta ja ulompi laakeri. Täällä on päittäissäätö prikka. Pistää se toho. Nyt ei vissiin muuta kuin nykästä tappi pihalle. Siellä tietysti on sitten kans juuko. Siellä on Stefa ulokona. Sen takana on laakeri. Laakereet, mä en muistanut kysyä. No toivottavasti sen saisi purettu laakeri ehjänä.
Niin joo, sit täällä on vielä toi saatana tämmönen. Tämmönen. Peltisysteemi kuratiiviste. Tai vaihtaa kameran paikkaa.